Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Mä tosiaan tulen Työterveyslaitokselta ja tämän mun puheenvuoron aikana aionkin kertoa teille, että mitenkäs näiden potilaiden hoitajat oikein jaksavat ja minkälaisissa työoloissa työskentelevät. Eli keskityn nyt ihan niin kuin Suomeen, vaikka tästäkin aiheesta on paljon kansainvälistä tutkimusta tehty. Sen verran lyhyt kuitenkin tämä aika. Ja aluksi tosiaan ihan semmoista vertailua, että miten sosiaali- ja terveysalan työntekijät verrattuna muihin toimialoihin, miten he voivat ja minkälainen on heidän työelämänsä. Sitten katsotaan hiukan ihan tuolta niin kuin kuntasektorin sisältä verraten ammatteja toisiinsa. Sieltä hiukan niin kuin tarkemmin tehdään tämmöistä vertailua. Ja lopuksi sitten ihan muutama semmoinen tutkimus, jossa nimenomaan on tätä mielestä tätä terveydenhuoltoalan työntekijöiden aineistoa Työterveyslaitoksella käytetty, jossa ollaan katsottu näitä erilaisia työoloihin liittyviä tekijöitä ja terveyttä. Joo, eli tämä ensimmäinen kuva tässä on tämmöisestä Työ ja terveys Suomessa -tutkimuksesta. Siinä on väestöotos ja kaikki mahdolliset ammatit aina edustettuna. Tehdään sitä tuolla Työterveyslaitoksella muutaman vuoden välein. Ja tähän olen poiminut nyt semmoisia aika keskeisiä työolotekijöitä ja kokemuksia, mitä siinä haastattelututkimuksessa ihmisiltä kysytään. Ja tuossa toi Salmiakin muotoinen kuvio tuossa kertoo aina sen prosenttiluvun, miten se on siellä niin kuin koko aineistossa ollut tämä tilanne, se osuus, ja sitten taas tämä sininen tolppa on niin kuin sote-alan työntekijöiden vastauksiin perustuva. Ja tuosta kun katsotaan ensin henkistä rasittavuutta, eli kokee työnsä henkisesti rasittavaksi, niin siinä selkeästi enemmän sitten sote-alalla, eli hiukan päälle 40% kokee näin melko taikka hyvin rasittavaksi, kun taas sitten keskimäärin työntekijöillä se on ollut alle 30. Yllättävän korkea, siis ylipäänsä on tämä luku. Ruumiillinen rasittavuus on sitten sote-alalla suurin piirtein samaa luokkaa kuin muillakin. Sitten kun mennään tuohon epäasialliseen kohteluun ja häirintään, joka tuossa on nyt asiakkaiden tai vastaavien taholta koettua, ja vähintään viikoittain tällaisia tapahtumia, niin sote-alan ihmiset näitä raportoivat enemmän, noin 15% sanoo vähintään viikoittain joutuneensa tällaisen kohtelun kohteeksi, kun se on sitten siinä noin 7% koko työntekijäväestössä. Ja sitten näitä psykososiaalisia työolotekijöitä, eli kysytään, että tuleeko työyhteisössään hyväksytyksi, onko tämmöinen kokemus siitä, tai onko vaikutusmahdollisuuksia itseä koskeviin asioihin siellä työpaikalla, paikallansa, kokeeko esimiehen oikeudenmukaiseksi ja tasapuoliseksi työntekijöitä kohtaan, ja sitten vielä työtovereiden välit siellä työpaikalla. Niin näissä ei ole hirveän iso eroa, mutta hiukan ehkä negatiivisempi käsitys on tästä esimiehen toiminnasta ja työtovereiden keskinäisistä väleistä sote-alalla kuin mitä se on muilla. Seuraavaksi mennään sitten näihin terveysasioihin, mitä siinä myöskin kysyttiin. Tämmöistä masennusoireilua, eli onko pitkäaikaista toistuvaa masentunutta tai alakuloista mielialaa ollut viimeisen kuukauden aikana, niin siinä hiukan korkeampi on sote-työntekijöillä. Eli se näyttää noin 16% tienoilla, sitten taas koko vastaajajoukossa vähän vähemmän. Samaten näitä tulee oireita, niitä on ihan valtavasti suomalaisilla työntekijöillä. Katsotaan tuota pylvästä, niin se on lähellä 70 tosiaan, että on nyt ollut niin kuin jokin tuki- ja liikuntaelin oire viimeisen kuukauden aikana. Ja siinäkin sote-vastaajilla on ollut enemmän tai useammin. Ylipaino, eli se BMI, vähintään se 25, niin siinäkin sote-työntekijöillä on työntekijöistä hiukan useampi
on ylipainoinen kuin keskimäärin, mutta sitten taas kun mennään alkoholin riskikäyttöön ja tupakointiin, niin taas on vähän vähemmän tätä raportoitu. Ja tässä on katsottu sitten naiset vertailuryhmäksi, koska se olisi ehkä hiukan epäsuhtainen, jos siinä kun sote-työntekijät kuitenkin pääasiassa isolta osalta on naisia, niin on parempi verrata sitä alkoholia ja tupakoinnin suhteen ja tuon ylipainon suhteen toisiin naistyöntekijöihin. No sitten siinä samaisessa tutkimuksessa kysyttiin yli 44-vuotiailta ihmisiltä, että mitkä asiat saisivat jatkamaan työssä vielä 63 ikävuoden jälkeen. Ja tässä aika lailla niin kuin saman kaltainen kuvio muodostui sekä niin kuin sote-vastaajilta että sitten tuossa kokonaisaineistossa. Eli kaikkein useimmin pidettiin sitä omaa terveyttä tärkeimpänä tekijänä. Siinä sai niin kuin ruksata näitä vaihtoehtoja useamman kuin yhden. Sitten toisena taloudelliset tekijät ja kolmantena tämmöinen mielekäs haastava työ. Sitten työn keventäminen yhtenä vaihtoehtona, eli jos sitä työtä jotenkin muokattaisiin tai kevennettäisiin siellä työuran loppupäässä, niin voisi ajatella jaksavansa vielä pidempään tehdä työtä. Työajan joustot on sitten toinen tämmöinen tekijä, mitä on ajateltu nimenomaan, että siellä ikääntyvien työntekijöiden jaksamiseen voitaisiin vaikuttaa, jos olisi näitä joustavia työaikoja, esimerkiksi juuri vuorotyössä esimerkiksi, että ei tarvitsisi enää siellä työuran loppupäässä tehdä vuorotyötä. Ja hyvä ja kannustava työyhteisö on siinä sitten kuudentena. Mutta tuossa huomaa sen, että niin kun sote-alalla selvästi korostuu sitten tuo työ keventäminen. Siellä on useammin tämä valittu sieltä ja sitten nämä työajan joustot. Ja hiukan vähemmän on sitten taas näitä muita vaihtoehtoja valittu. Eli tämä heijastaa varmaan juuri sitä, mitä tuossa aiemmin oli, eli koetaan se työaika raskaaksi. Ja sitten toisaalta siellä tehdään paljon vuorotyötä ja ajatellaan, että se työajan niin kuin joustaminen voisi sitten helpottaa ja keventää sitä työtä. Että aika lailla sillä tavalla niin kuin ymmärrettävä on tämäkin tulos. Eli tästä niin kuin tulee jo aika suoraankin sellaisia välineitä, millä voi ajatella, että sote-ihmiset jaksaisivat pidempään työelämässä. No sitten mennään tähän meidän Työterveyslaitoksen toiseen aineistoon. Tämä on tämmöinen kuntasektorin henkilöstön seurantatutkimus, johon kuuluu niin kuin kaksi isoa kohorttia. Kunta 10 tutkimus. Se on aloitettu jo 90-luvun alussa. Ensin siinä oli vain yksi kunta, siinä oli Raisio kaupunki. Ja sitten se on pikkuhiljaa laajentunut niin, että nyt ollaan semmoisessa tilanteessa, niitä on itse asiassa 11, kun Helsingin kaupunkikin tuli tähän mukaan tuossa pari vuotta sitten. Ja sitten toisena tässä rinnalla on 90-luvun lopulta alkanut tämmöinen kohortti kuin sairaalahenkilöstön hyvinvointitutkimus, jossa itsekin olen ollut melkein alusta asti tutkijana mukana. Ja tämä taas sitten kohdistuu niin kuin erikoissairaanhoidon työntekijöihin, ja siellä on näitä useita sairaanhoitopiirejä ollut. Tässä Helsingistäkin oli pitkään mukana itse asiassa toi Jorvin sairaala. Nyt ei ole enää ollut HUS-piiri mukana, mutta oli tosiaan ensimmäisen 10 vuoden ajan, ja aika monissa näissä meidän tutkimuksissa vielä on ollut mukana. Ja kaiken kaikkiaan tosiaan 30% kunta-alan henkilöstöstä on tässä tutkimuksen kohteena. Ja meillä on hyvin paljon semmoisia, niin kuin tehdään juuri tällaisia kyselyjä parin vuoden välein, eli tämmöistä työhyvinvointiin liittyvää, johtamiseen liittyvää, työilmapiiriin, jaksamiseen, erilaisia oiremittareita siellä on, ja juuri tätä näitä elämäntapoja kysytään joka kerta, ja tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten toisaalta meillä on myös sitten rekisteriaineistoa hyvin paljon, on saatu lupa linkittää näiden työntekijöiden kyselyvastauksia rekisteriaineistoihin, eli sairauspoissaolorekistereihin, työkyvyttömyyseläkkeitä, siellä on sairaalakäynnit, siellä on lääkeostot ja sitten ihan kuolleisuuskin
voi olla tarkastelun kohteena. Eli tästä muodostuu todella valtavan suuri aineisto, että siinä on lähes 100 000 koko suurimmillaan. Ja nyt mä näytän ihan tämmöisiä kans kuvailevia pylväitä siitä, miten niin kuin neljässä eri kyselyssä on nyt sitten kehittynyt tämmöinen yksi väittämä, jossa ihminen vastasi semmoiseen väittämään, että onko sinun työssäsi tämmöinen tekijä, kuin että työkuormitus voisi lisääntyä yli sietokyvyn, ja onko siinä asiassa samaa mieltä vai eri mieltä. Ja sitten tuossa on tuo prosenttimäärä, kuinka moni on näin vastannut, että tämä on hyvin mahdollista, että tämmöinen tapahtuu. Ja sieltä huomaa juuri, tässä on näitä eri yleisimpiä ammatteja sieltä kuntapuolelta, niin huomaa sen, että sosiaalityöntekijät ovat kaikkein useimmin olleet sitä mieltä, että heillä työkuormitus on sietokyvyn rajoilla. Mutta että siinä on sitten toisaalta tapahtunut hiukan positiivista kehitystä, eli se prosenttiosuus on vähän vähentynyt, jotka ovat näin sanoneet. Mutta edelleenkin 40% ollaan, että se on hurjan korkea luku. Sitten sieltä löytyy myöskin lääkäreiden joukosta aika suuri osuus. Siinäkin hiukan positiivista kehitystä on tapahtunut. Ja sitten hiukan vähemmän sitten on niin kuin opettajien joukossa. Sairaanhoitajat on tässä niin kuin siltä väliltä, noin hiukan yli kolmasosa sairaanhoitajista sanonut näin. Ja se on ympäröity tämä lähihoitaja sen takia juuri, että siinä ammattikunnassa näyttää sitten taas menevän niin kuin trendi toiseen suuntaan, eli siellä enemmän raportoidaan tällaista tilannetta. Sitten tässä on katsottu liikalihavuutta, eli sellaista painoindeksiä, joka on jo 30 tai enemmän. Ja siinä nyt näkyy vähän tämmöinen huolestuttava, tiedetään meistä suomalaisista muutenkin tämä tilanne, eli se, että ja tämä, tietysti tämä myös tämä niin kuin työntekijäaineisto tässä ikääntyy koko ajan ja tulee vanhemmaksi, ja siinä näkyy nyt sitten se ylipainon lisääntyminen näissä näiden neljän mittauskerran aikana, siitä reilusta 10% jo lähes 20%. Ja siinä erittäin jyrkästi nousua on lähihoitajien kohdalla näkyy, että se on kaikkein voimakkainta se nousu. Ja sitten taas tuolla lääkärien ja opettajien joukossa ei niin suurta. Ja muutenkin huomataan sitten taas tämä niin sanottu ammattiryhmien välinen sosioekonominen ero, suurikin ero siinä, että lääkärit, opettajat, erityisopettajat ja niin edelleen, että heillä on huomattavan paljon pienempi osuus ylipäänsä näitä lihavia ylipainoisia työntekijöitä kuin lähihoitajien ja laitosapulaisten joukossa. Ja sitten toinen tämmöinen elämäntapoihin liittyvä on tämä liikunta, eli on kysytty tätä liikunnan määrää, ja siitä on tehty semmoinen mittari, että liikkuu hyvin vähän, ja katsotaan sitä osuutta sitten neljänä eri mittauskertana. Siinä niin kuin huomaa taas edelleenkin tämän ammattiryhmien välisen jyrkän eron, eli korkeasti koulutetuilla lääkärit, opettajat ja niin edelleen, niin se vähän liikkuvien osuus on selkeästi matalampi kuin näillä lähihoitajat ja laitosapulaiset, ja sitten siellä taas on menty niin kuin huonompaan suuntaan, ja tuossa huomaa sitten noissa muissa ammattiryhmissä, eli näissä korkeammin koulutettujen joukossa on menty niin kuin parempaan suuntaan, että siellä se liikunnan määrä on lisääntynyt näinä vuosina. Sitten mennään sairaspoissaoloihin. Meillä tosiaan on näitä kerätty sieltä työnantajarekisteristä. Tässä on niin kuin vuosittainen keskiarvo, kuinka monta sairaspoissaolopäivää kussakin ammatissa on keskimäärin. Ja aivan hurjan suuret on nämä ammattiryhmien väliset erot tässäkin asiassa. Eli siellä ylimpänä on kodinhoitajat, koulunkäyntiavustajat, lähihoitaja, laitoshuoltaja, keittiöapulainen, lastenhoitaja, hammashoitaja ja niin edelleen. Siellä 20
paremmalla puolella jopa lähes 30 vuotuista sairauspoissaolopäivää näissä ryhmissä. Ja sitten taas kun katsoo sieltä niin kuin, tämän listan alareunasta, niin siellä johtajilla, opettajilla, lääkäreillä, luokan opettajilla on sitten tosiaan huomattavan paljon niin kuin vähemmän, eli noin neljännes siitä, jopa voi viisikin kertaa enemmän olla tuolla noissa matalan ammattiaseman ammateissa sairaspoissaoloja. Sitten sairaanhoitajahan on sitten tuolla niin kuin melko keskellä, ehkä vähän enemmän kuin näissä kuntahenkilöstössä keskimäärin. Se on hiukan tuon punaisen tolpan yläpuolella. Ja sitten siellä on sosiaalityöntekijä taas sitten näistä koulutetuista ammateista on hiukan korkeampi, kun ajattelee esimerkiksi opettajaa tai lääkäriä, niin sosiaalityöntekijöillä on selkeästi enemmän tosiaan näitä sairaspoissaoloja. Ja tosiaan sitten katsottiin niin kuin vielä diagnooseittain, eli mentiin näihin ammattien sisälle, että tässä nyt ei näy enää ne tasot, tässä näkyy jokainen ammatti ikään kuin sen oman ammatin sisällä se jakauma, eli lääkäreillähän on tosiaan hyvin paljon niitä vähemmän kuin tuolla siivoilla ja keittiöapulaisilla, mutta sitten katsottiin, miten ne jakautuu diagnooseittain, ja tässä sitten huomaa sen, että siellä sairaala-apulaisten, siivoijien ja keittiöapulaisten, lähihoitajien ynnä muiden näiden niin kuin enemmän fyysistä työtä tekevien ihmisten sairaslomat ovat sitten huomattavan paljon useammin näitä tuki- ja liikuntaelin sairaspoissaoloja. Tuommoinen turkoosin värinen osuus tuossa. Sydän- ja verisuonitaudeissa ei hirveän isoja eroja. Ehkä palomiehet tuolta erottuu jonkun verran sitten, tietysti kun on miesvaltainen ammattiryhmä. Mutta mielenterveyden osalta huomataan se, että taas sitten näissä korkeammin koulutetuissa ammateissa korostuu nämä mielenterveyssyistä johtuvat sairaslomat. Eli siellä on vähemmän tuki- ja liikuntaelin poissaoloja ja erityisesti juuri sosiaalityöntekijöiden tuo sininen pylväs tuossa on erityisen korkea. Että se on sellainen, joka on herättänyt meilläkin huomiota. Eli heidän sairastamisestaan valtaosa on sitten tätä mielenterveyden takia sairastamista. No sitten tosiaan me ollaan aika paljon tutkittu tosiaan näitä erilaisia psykososiaalisia työoloja ja noin yleisesti ottaen juuri tämmöiset erilaiset johtamiseen liittyvät ja stressiin liittyvät tekijät on yhteydessä sairastamiseen, mutta tässä tosiaan katsottiin sitten erikoissairaanhoidon työntekijöitä. Tämä on muutaman vuoden takaa. Ja 21 sairaalaa tässä oli mukana ja katsottiin toimialoittain näissä isommissa toimialoissa, mitä sieltä löytyi. Että mitenkä sitten nämä elämäntavat sitten taas vielä tämän niin kuin terveydenhuoltoalan sisällä jakautuu, että voiko sieltä löytyä vielä sitten eroja. Ja kyllähän sieltä löytyy, eli nämä ympäröidyt luvut on niitä merkitseviä, tilastollisesti merkitseviä, kun on huomioitu monenlaisia taustatekijöitä, näiden ihmisten taustatekijöitä. Niin sieltä löytyy nyt sellainen tulos, että psykiatrian toimialalla on vähän huolestuttavan paljon enemmän esimerkiksi tupakointia ja runsaampaa alkoholin käyttöä verrattuna siis kaikkiin muihin näihin erikoissairaanhoidon toimialoihin. Ja lisäksi vielä tuota fyysisen liikunnan vähäisyyttä. Ja toinen ryhmä, mikä löytyi, oli sitten tämä tehohoidon työntekijät. Siellä oli myös enemmän tupakointia kuin muilla. Sitten taas vähemmän tupakointia oli lastentaudeilla ja sitten naisten taudeilla ja synnytyksissä työskentelevillä. Ja ylipainoa taas oli vähemmän kirurgian työntekijöillä. Siellä oltiin niin kuin useammin normaalipainoisia. Ja meillä oli sitten myös toinen analyysi, missä katsottiin näitä sairaspoissaoloja. Ja siellä
näkyy sitten myös psykiatrian työntekijöiden mielenterveysasiat nousee esille, eli heillä on mielenterveyden erityisesti tuon masennuksen takia enemmän sairaspoissaoloja kuin näillä muilla toimialoilla. Ja sitten taas tuolla kirurgian puolella niitä oli vähemmän kuin muilla. Mutta sitten kun katsottiin masennuslääkkeiden käyttöä tai tämmöisten rauhoittavien ja unilääkkeiden käyttöä, niin näissä ei ollut eroa, eli ei tullut sit sellaista yleistä vaikutelmaa, että jotenkin psykiatrian työntekijät niin kun käyttäisivät lääkkeitä enemmän kuin muut. Eli siinä ei ollut mitään eroa. Et tässä niin kun itselläni tietysti heräsi yksi kysymys, että tietenkin työ on raskasta, mutta toisaalta myös sitten voi tämä itsensä diagnosointi olla helpompaa, eli löytää itsessään sitten niitä psyykkisiä ongelmia ja masennuksenkin tunnistaa, ja sitä kautta, kun tämä sairaspoissaolo tarkoittaa aina sitä, että on hakeutunut hoitoon ja saanut sitten sairasloman siinä tilassa. No, psykiatrian puolella sitten tietenkin kiinnosti, että onko siellä sitten työoloissa jotakin merkittävää sellaista, mikä olisi erilaista kuin näillä muilla toimialoilla, ja me ei olla löydetty sellaista, että siellä olisi johtaminen jotenkin heikompaa tai työilmapiiri olisi sellainen, että se sairastuttaisi ihmisiä. Mutta se, mikä on yleisempää, niin on tämä tämmöinen väkivallan kohtaaminen siellä potilaiden ja taholta. Ja tässä katsottiin sitten sitä ja todettiin, että nimenomaan juuri sellaisissa tilanteissa, missä näitä potilaita on paljon, eli tässä on mitattu ihan sen täyttöasteen, kuukausittaisen potilasmäärän yhteys siihen, että kohtaa näitä väkivaltatilanteita siellä psykiatrian puolella, ja sitten sellaisen kuukauden aikana, jolloin tämä vuodeosaston täyttöaste oli niin kuin yli sen suosituksen, niin silloin niitä tapahtumia tuli 3 kertaa useammin siellä psykiatriassa. Että sekin on ihan semmoinen selvä indikaatio sille, että potilaita ei pitäisi olla liikaa. Ja me ollaan tätä samaa katsottu myös, tämä oli somaattisella puolella, eli tätä, jos potilaita on yli suosituksen siellä osastoilla hoidettu, niin aivan tämmöinen lineaarinen yhteys siihen, että työntekijöillä mielenterveyden häiriöt lisääntyy, eli tässä oli masennuslääkkeiden käyttö seuranta-aikana. Ja sitten ihan tämä viimeinen kuva taas sitten hypätään ihan toiselle alueelle, eli tuolla Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirissä me tutkittiin sitä, että voisiko näillä ilmapiiriasioilla ja johtamisella ja tämän tyyppisillä asioilla olla yhteyttä sitten potilaiden sairaalainfektioihin. Tässä oli yli 1000 potilaan aineisto kerätty siellä sairaanhoitopiirissä, ja me yhdistettiin se meidän samaan aikaan tehtyyn tähän työhyvinvointikyselyyn. Ja tässä huomioitiin paljon näitä potilaaseen liittyviä tekijöitä, sairauksia ja hoitoja, mitä potilaat saivat, ja sitten se, että onko sairaalassa saatua infektiota. Ajateltiin, että stressaantuneessa ilmapiirissä sitten nämä käsihygienia ja tämän tyyppiset asiat helpommin unohtuu tai ei ehditä tai laiminlyödään. Ja siinä tuli todella hyvinkin paljon näitä psykososiaalisia tekijöitä, kuten tämmöiset niin kuin stressitekijät, onko tämmöistä epäsuhtaa työn ponnistelun ja palkkioiden välillä, onko heikko luottamus, heikko tiedonkulku, onko johtamisessa ongelmia esimiesten välisessä yhteistyössä ja niin edelleen. Eli nämä tähdellä merkityt olivat sitten niitä merkitseviä yhteyksiä. Eli se niin kuin näkyisi sitten myös tällaisessa ikään kuin hoidon laatuun liittyvässä asiassa, se ilmapiiri siellä työssä. Ja sitten ihan lopuksi tämmöinen yhteenveto, että kyllä siellä sote-alalla henkistä työkuormitusta on enemmän tällaista epäasiallisen kohtelun kohteeksi joutumista, vähän enemmän masennusoireilua ja enemmän tuleoireilua. Lisäksi sitten nämä hyvin jyrkät ammattiryhmien väliset terveyserot näkyvät siellä sote-alalla. Ja
ja toisaalta sitten psykiatrian toimiala on sellainen, johon pitäisi kiinnittää huomiota. Siinä on erittäin vähän itse asiassa tutkimusta psykiatrian työntekijöistä, niin tähän tarvittaisiin nyt lisää huomiota ja lisää tutkimusta ja varmaan myös tukea sinne psykiatrian puolelle. Kiitoksia. Minä lopetan tähän.